Mullin kanssa kokeilemaan Masterson-metodia, joka on rentoutusta ja lihashuoltoa ja jännitysten poistoa. Ja katsotaan, miten sujuu. Saako Mullia hikasta? Täältä silleen se alkaa täältä. Tuolta korkeammalta kohdalta mä lähtisin tästä jossain muualla, mutta se ei haittaa, me voidaan tehdä vaan rauhassa ja katsoa, jos se pääsee jossain vaiheessa ikään kuin mukaan. Sitten se huomioon, että mitä ihmeempää ei tapahdu. Hyväksyy tällaiset maiskutukset ja merkiksi siitä, että se on jotain. Thank you.
Joo. Tarkoittaa jotain tai olla tarkoittamatta jotain. Tässä jos sä kattelee ja odottelee, niin nyt se saattoi esimerkiksi olla pieni rentoutumisen merkki. Tai että se on tulossa, se on merkki siitä, että on tulossa. No. Niin oliko se niin, että sit kun se näyttää noita merkkejä, niin sä jäät siihen vähäksi aikaa vai otat sä sit käden pois? Joo, se on pienen merkki. Ja isompaa merkkiä. Okei. Okay. Joo. Joo. Kohtaan. Joo, okei, toikin. Nyt se on Kiusmastersson liike on olemassa, missä hevonen laittaa pään tuohon kyynärpaipeeseen ja sitten venitetään. Tällainen sanoisin, että aika tyypillistä vissiin nuorille, että kokeillaan kaikenlaista, kun ei ole ihan varma, että mitä tapahtuu. Jep. Niin. Ne ei vielä ihan tajua, että sekin, että seisoo paikallaan, sekin voi olla se juttu.
isompaa. Jos Muuli sanoo, että on vähäksi aikaa nyt tätä, niin me voidaan taas pitää pieni tauko.